Dance floor. That's a place I go that no one knows. I can take you there if you let me in. When you believe in change, it sets you free. Moikka kaikille, tässä Kakkila 1 ja tervetuloa seuraamaan The Sims 4 -peliä. Elikkä nyt olen tässä ilman kuvausta, niin pistänyt heille vähän tuota uraa putkeen. Eli on näitä kaikennäköisiä uria täällä kokeillut, että täällä nyt sitten näkyy näitä aikamoinen litania. Joitakin olen jättänyt, jos vaikka he alkaisivat nyt sitten tekemään uraa. Miksi hän tohon tuli sen ruokajutun kanssa? On niin rakastunut, ettei malta tuolla tehdä ilmeisesti ruokaa. Ja oikein niin kuin melkein sanattomaksi tässä vaiheessa, kun hän tuli. Kauhea nälkä, mutta ei malta lähteä tehdä ruokaa. Toivottavasti tuolla keittiössä on mikään, meinaa vialla sitä, vaan mietin, että hän on juuri rakentanut, että kai siellä nyt voi sitä sapuskaa sentään tehdä. Joo, kyllähän hän päätti tossa nyt tehdä sitä, vaikka tuossa olisi maisemaikkunat ja kaikki. Juu, siis hän nyt on ansainnut rahaa, eli tämä talo on nyt vähän niin kuin tälleen tyhjä, koska mulla on loppuisi todellakin rahat kesken. Mutta ei mitään hätää, nyt on taas sitten rahaa plakkarissa, ja sitten kun mennään katsoa tuonne tavaraluetteloon, niin siellä on tullut niitä urapalkintoja. Sieltä voisi taas vähän tsekata, että mitä sieltä kannattaa myydä. Ei siellä oikeasti kauheasti kyllä ole urapalkintoja. Tämä kemian laboratorio, tieteilijän ura, se voi myydä pois, se on tonnin. Ei tämmöisellä työpöydän nimikyltillä, sit saa peräti 20. Tämä myyntipalkinto, no joo, tämä nyt on, tämä on kyllä ihan kivan näköinen, mutta en mä tiedä, musta on vähän tyhmä pitää tällaista, kun ei ole sellaista ansainnut periaatteessa niin sanotusti, mutta tämä on hyvä, että tuisken maalaustelinen. Miksi niitä on vain yksi, koska molemmat on ollut maalausuralla? Sitä mä vaan ihmettelen. Vai oliko molemmat? Sitten mun mielestä molemmat oli maalausuralla. Niitä on vaan yksi. Joo. Tämmönen leikkaussalilamppu. Se saa lähteä, samoin toi toinen. Tää on ihan kivan näköinen, mutta ei niitä tarvitse. Hetkinen, on oskus tässä muuten. Täytyy oikein katsoa, että tuleeko tässä joku eri kuva. Ei tässä vaan muuttuu nää. Reunustat, eli toisen voi vaihtaa. Ilmeisesti vaan yksi maalariura on käyty läpi, koska täällä ei näköjään nyt sit oo. Vakoiluvehkeitä rikosetsivän uralla. Ne olis ton näköisiä. Siis noi on muuten ihan ok, mut sit taas toisaalta on, koska niitä ei oo periaatteessa niinku minkään uran kautta ansainnut, niin minä pistän ne röyhkeästi pois. Urheilijan pokaalihyllyt en tarvitse nyt tällä hetkellä, koska siinä on sellainen juttu, että niitä voisi tosta myöhemmin. Eikä tuommosiakaan tarvita. Tuo luuranko juttukin tuolla nyt on vähän silleen. Parempaa taidetta lampu saa lähteä, samoin tämä lentävä läytäinen pöytälampu. Noin, raha on taas 10 000, niin kyllä tässä nyt pärjätään. Sitä paitsi ennut mailoakaan tarvitse. Itse asiassa mietin, että pitäisikö mun. Onko nämä semmoisia, mitä ei voi ostaa? Kyllä nyt voi varmaan ostaa sit kaikkia tuolta sen jälkeen, kun on ne ansainnut. Tällä rehellisesti. No ihan oikeasti rehellisesti, koska he on niin taidokkaita simeä. Ehkä minä jätän nyt sitten nuo tuonne kuitenkin tällä kertaa. Nyt on mun ruvennut pikkasen epäilyttämään tää tontti. Koska ajattelin, että nämä on kuitenkin sen verran iäkkäitä nämä mun simit, että he vois nyt tästä pikkuhiljaa ruveta niitä lapsia väsämään. Ja en tiedä, tulenko katumaan tätä sitten, mutta ajattelin, että he saavat tehdä ainakin parit peräkkäin. Ja sitten tietysti toivoisin niitä kaksosia. Ja heillä tosiaan molemmilla noi hedelmöityshoidot, mutta sitten äänäs katsoi, niin Laura kertoi, että jos lukee lasten kirjoja tai katsoo lasten ohjelmia, niin ja sitten jos ostaa noita lelua, niin voi saada kaksoset tai kolmoset. Sitä on ihan pakko kokeilla. Mutta ajattelin, että voisin ensimmäisen satsin kokeilla ilman sitä keinoa, katsoa, kun heillä on ne hedelmöityshoidot, että tapahtuuko mitään, tuleeko kaksosia, ja sitten seuraava lapsi, katras, mikä sieltä sen tuleekaan, niin sitten kokeilen tätä keinoa, tätä lastenkirja, lastenohjelma, lelu,
keinoa. Eli lelujakin pitäisi sitten ostella. Ja se nyt ei ole mikään ongelma, koska sitä ei rikkaa. Mutta tosiaan nyt mietin sitä, että alkaako tämä heti käymään ahtaaksi. Mutta mä haluaisin kuitenkin asua tällä alueella. Joten tässä jaksossa tapahtuu sitten tämä radikaali muutto. Koska onhan se kiva, että sitä rahaa sitten on. Ja tota noin, niin oho, siellä Paolo Rokka onnittelee jostain mahtavasta työpaikasta. No se on hyvä nimittäin, että työpaikka on tässä ollut aikamoinen rotia jo. Mistäkään niistä se mahtaa onnitella. Mut pistetään nyt toi pauselle ja mennään tuonne rakennustilaan ja tallennetaan tää talo. Tallenna kirjastoon, tallenna tontti. Tää nyt on tosiaan vielä tää blanko. 42 000 olisi niin kun tää arvo. Aika kallis. Kyllähän meillä on tosi paljon mennyt rahaa tähän. Tässä on tosi tietysti tontin hinta. Onko se nyt sitten 3 000 peräti? Eiku 1500. Mitä se mahtuu olla? Onko se 3 000? Joo. Mut mä tallennan nyt tän. Se on nimellä laituri Lukaali. Sen niminen. Tonne noin. Ja sit mennään maailmanhallintaan. Tallennan, siirryn maailmanhallintaan. Mietin, että haluaisin heille isomman tontin. Ja toi tontti on pikkasen silleen niinku... Kun mietin, että nyt ajattelen ottaa sen riskin ja tehdä heille ison katran niitä lapsia. Enkä sit välittää enää heistä. He saa sit elää omaa elämänsä, mutta lapsi. Täällä olisi nyt sit... Täällä olisi 40-30. Täällä on Bjergsen löytyis. Niin mä teen nyt sillä tavalla. No ensinnäkin mä menen tänne. Ja tota noin niin... No ei mun tarvii sille tehdä mitään. Mutta tää Bjergsen perheen kotiin. Mä menen tänne rakennustilaan nyt ensin. Tää on ihan hyvä paikka sit mun simieni työnölle. Ja tota noin niin... Tehdään niin, että mä tallennan tämän tällaisenään tonne kirjastoon. Eli tallenna. Tallenna. Se on majakka nimellä ja tallennetaan se tonne kirjastoon. Noin. Seuraavaksi mennään takaisin maailmanhallintaan. Tallennaan siirryn maailmanhallintaan. No, käytän tuota tallentaa, koska sähköt menee tai jotain tapahtuu, niin se on tosi ikävä, se olisi tallentamatta. Tallentelen aika usein. On oppinut vähän niin kuin kantapään kautta sen, että kannattaa tallennella aika usein. Ja nyt mennään sitten tuonne kesäkotoon. Ja ei sinne vielä mennä, vaan siirretään tämä perhe. Eli nyt tämä Bjergsen siirretään täältä tänne talouden hallintaan. Ja sitten on siirret taloustontille. Eli otetaan perhe ja siirretään se tänne kesäkotoon. No niin. Vahvista, kyllä. Hei, pidäkka! Anteeksi, nyt tulikin huuto. Pistin ton pidäkalusteet. No ihan sama. Ei siellä sitten mitään. Oikein, anteeksi, tuli kauhean huuto oikein tässä. Ei se mitään väliä. Sitten mennään sen jälkeen tänne rakennustilaan. Sinne heidän talouteensa. Ja siis ei ole minkään pelin alla, eli sitä timantteja siellä. Ja nyt voidaan ottaa se heidän talonsa tuolta galleriasta. Siirtää se niinku tänne kätevästi. Täältä kirjastosta. Kalustettu. Kyllä. Noin. Nyt heillä on sitten oma kämppä täällä sellaisena kuin se oli äskenkin. Maailmanhallintaan tallenne ja siirry maailmanhallintaan. Näin saatiin perhe siirrettyä kätevästi ilman tuskaa toiselle paikalle. Eikä tarvinnut sitten niinku lähteä kajoamaan sen enempää, paitsi että heillä on nyt sitä ylimääräiset kalusteet siellä tavaraluettelossa. Ja nyt sitten päästään tänne majakkaan. Nyt tehdään sitten niin, että mennään taas tonne rakennustilaan, kun se on tyhjä. Ja tämähän nyt on tallennettu jo tonne galleriaan, ei se mitään väliä, mitä tälle tapahtuu. Se on nyt tyhjä, niin
koska hän kaulosti, että siinä vaiheessa, että jos mä olisin jättänyt tämän talon tänne, niin se olisi ollut ikävä, se olisi tyhjentänyt, olisi muuttanut ketään, kun ettei olisi mitään kalusteita. Mutta nyt jyrätään tontti. Jep, kyllä jyrätään. Ja sitten mennään takaisin maailmanhallintaan. Tämä on vähän tämmöistä, no, pelailua. Totta kai tämä on pelailua. Tämmöistä vähän pelailua näiden tonttien kanssa, että pääsee rehellisesti muuttamaan. Ja samalla vähän ansaitsee rahakin. Ja sitten pääsee mun oma perheeni täältä muuttaa. Eli nyt täytyy mennä sitten tänne. Olisin voinut sen alun perinkin, eli mennään tänne taloudenhallintaan. Merkitse pelaamattomaksi. Ok. Ja sitten siirrä taloustontille. Siirretään ne vaikka... No itse asiassa olisiko se vähän rehellisempää, että he ostais ton tontin. Jos me tehtäis kuitenkin niin, että he vois nyt sentään ostaa ton tontin, koska sitähän niillä olisi rahaa ihan mielettömästi, kun mä siirtää sinne tonne ja sitten vielä ton talon perään. No ei nyt yhtä sen enempää. Kyllä. Rahaa. Tehdään niin sitten, kun tehtiin noidenkin kanssa. Eli siirretään ne tonne. Noin. Vahvista. Ja mut nyt myydään kalusteet, koska ei se ole kauhean reilua. Noin. Ja sit mennään taas tänne rakennustilaan. Näin saadaan vähän isompi tontti. Ja sen jälkeen mennään taas tonne galleriaan. Ja otetaan se laiturilukaali kalustettu. Niin päästään siihen samaan tilanteeseen, missä äskenkin oltiin. Eli tää talo on niinku samassa kuosissa, eli pääsen tästä rakentelemaan. Mut nyt tässä vaiheessa voi vähän siirrellä tätä. Voisi ton postilaatikon kyllä vaihtaa. Toivottavasti se ei vaikuta siihen toimintoon, jos vaihdan sen. Nimittäin... ei ole mitään koristeesineitä ollut. Se oli tuolla kodin koneissa ja muut osiossa. Siellä on postilaatikot. Pakko ottaa tää syöpä postilaatikot. Tai sitten kun he on semmoinen moderni perhe, niin voisi ottaa kyllä tämän modernimman postilaatikon. Tää jotenkin sopii niinku ehkä paremmin sitten. Noin, toi pistetään pois. Noin. Ja heille ei nyt sitä roskistakaan vielä ollut, koska mulla on varaa ostaa, mutta ostetaan se sitten, kun päästään itse peliä. Eli tässä ei nyt kauheasti muuteta, mutta talon paikkaa mä vähän kyllä muutan, koska sitten tätä täytyy laajentaa jossain vaiheessa. Elikkä mennään tonne, siirrä tontti ja talo, siirrä taloa, ja sitten kliksautetaan tosta, niin päästään siirtää sitä talon paikkaa. Niin tarvitsisi sitten myöhemmin niin kauheasti... Siirrät sä vaikka tohon kohtaan, niin se olisi niin kuin vähän ehkä sitten enemmän tuossa tota noin, niin joo, eskistä kun painaa, niin saa sitten tuon valinnan pois. No ja roskis ostetaan sitten myöhemmin tuonne ulos. Sisällähän siellä nyt olikin se roskis, että periaatteessa tarvisiko mitään muuta roskista kuin sen, kun se on semmoinen ekoroskis, että se syö kaiken ja siitä saa vielä rahaa. Mut nyt sitten mennään maailmanhallintaan. Tallenna ja siirryn maailmanhallintaa. Nyt on perheeni saanut muutettua sinne kätsästi menettämättä rahaa ja paljon mitään muuta muutta, mutta isompi tontti. Sitten on tää kämppä täällä. Tää oli nyt sitten tämmönen vähän keskeneräinen. Mä mietin, että mahtaako tänne ketään muuttaa. Ja tänne voisi laittaa ihan jonkun toisen kämpän. Semmoisen, mihin voisi sitten joku siimi muuttaa. Ja se pitäisi olla 30-20 mielellään, koska kyllä sinne voi laittaa isommankin, mutta sitten se menee yli rajojen. Katsotaan tuolta galleriasta. Ja pistetään tuonne maksis ja tontit. Katsotaan, mitä maksisilta löytyy. Tontit. Tontin tyyppi. Asuintontti. Maksi sillä lailla kauheasti näitä vaihtoehtoja. Nämä on näitä, mitä tuolla valmiinakin löytyy. Näistä on osa täällä kirjastossa. Tämä Tudor-talo on ihan uusi. Mikä koko tämä on? Tämä on 40x30, tämä on liian iso tuohon. Mutta jos mä otan omat, niin täällähän nyt mun rakentamia ja muokkaamia vaihtoehtoja vaikka kuinka paljon. Riisuttu. Mulla on aika hauskoja nimi näillä. Pienempi. Aina on näitä moderneja.
juttuja. Itse muistakaan enää, mitä kaikkea täällä oli. Satama Maja. Tää on joku... Tää on 3020 ja tää on varmaan tämmönen koskematon, mikä on otettu tuolta Vindenborgista. Tää on se Satama Maja. Pistetään tää. Kalustettu. Se on aika tämmönen ylellinen. Hinta 115 000. Toivottavasti joku rikas sit muuttaa tänne. Sitten että... Ei kun hetkinen, tää on mun muokkaama. Mä oon tehnyt tänne tämmösen yläkerran, joo. Tänne Satamamajaan. Mä oon muokannut tätä, tää on ollut alkuperäinen. Eli tänne voi muuttaa sit sellainen... Mä oon tehnyt tänne tämmösen yläkerran. Muuten täällä on sitten tää alakerta. Sama missä Josefinan poika ja Josefina itsekin asuu. Mä laitoin silloin tonne sen sängyn vaan. Mutta tätä mä oon muokannut sen verran, että täällä on toi huono. Mä muistanutkaan, että mä laitoin sen tänne galleriaan. Vähän tämmöstä niinku rikasta meininkiä. Tää on tämmöstä patsasta ja muuta. Joo. Onko olkoon, että siellä olisi joku rikas perhe tänne muuttaa, mutta jos ei muuta, niin muutetaan sinne sitten vaikka joku jossain vaiheessa. Elikkä nyt sitten mennään maailmanhallintaan tallennaan, siirryn maailmanhallintaan. Nyt on sitten tyhjänä se pikku tontti siellä, mutta annetaan se nyt vielä olla tulevaisuutta silmän läpitään, jos sinne sitten vaikka joku kivan perhe laittaa tai jotain vastaavaa. Mutta nyt palataan siis tänne omaan myrskyperheeseen. Elikkä heillä on nyt sitten tää kämppä sellaisenaan kuin se olikin, mutta isommalla tontilla, kivammalla paikalla. Se ei sitä pitää täällä. Mutta hei, nyt se on väärinpäin tää tontti. Tai no ei oikeastaan kyllä ole, koska se postilaatikko oli täällä puolella. Täällä menee tie. Ei tää mitään väärinpäin ole. Se on ihan oikeinpäin. Täällä muuten menee hassusti nää tiet vähän, miten sattuu. Nyt he seistettää pitää tuolla. Siirtyisikö muuten se ruokakin mukana? Ei. Lautanen jäi kylläkin. Se söi jo toi herra. Mutta tähän videoon nyt ei enempää sit tapahtumia. Ensi kerran lähdetään sit katsomaan lisää ja ruvetaan tekemään niitä muksuja. Moikka kaikille. Dance floor. That's the place I go, but not